Se perjantai, retroperjantai! Elokuun ensimmäinen retroperjantai, Nintendo 64 pelejä. Mikä on Juuso meillä pelinä? Wheel of Fortune, suomalaisittain onnenpyörä. Onnenpyörä, ensimmäinen onnenpyörä ikinä. Ohjelma tuli vuonna 75. Oh, vittu se on. Chase Playeri. Noin. Joo. Hän on joku nainen vai? Se on nyt noin. Ihan sama. Mennään vaan. On with the show! Tää on muuta. Karuun tekes. Okei. Okay. Selvä. Player one, it's your turn. Thing. Spin it away! En mä saanut painaa mitään. Näin kuin minun vuoroni. Ah. Luus! Ei! Ah! Sun vuoro. I'll spin! Poin. 800. Valitse kirjaa. Ah! Mä ollaan huonoja tässä! Tietokone hakkaa meidän. I'll spin! Miksi tuo A ei mennyt muuten tollaseksi? Napin näkyväksi. Se voi olla, kato, kun ensin pitää, onko nää konsonantteja pitää ensi ja sitten voi ostaa. Ai niin, totta, joo. Tietää, kun siipu laitettiin niin alkuun, kun tota meni vaan pokaleille. Backrap! No, ei ollut mitään menetettä. Ei ollut. Oi! Kävelen näin nopeammin. Ässä. Se on joku asia. Tietokone johtaa. O mitä? No. Telltale, eiku. Tää on hyvä, kun meillä ei oo kuitenkaan myö ei olla niinku... Englanti ei oo meidän native language. Juu, ei. Ah! Hmm. Ah! Spin the wheel. Mitä? Miksi me pelataan tämmöstä? Oli hyvä idea tässä vaiheessa. Se on otettu jo. Niin, mutta kun viepä sen alaspäin. En. Mä haluaisin tuoda P-hän mennä. En. Viepä sen alaspäin. Hetki pieni. One eternity later. Joo. Noniin! Oh, tiesin, että pi on paras nappulaikinen. Koska pi... Mitä teet, Juuso? I'd like to solve the puzzle. Ai, noniin! Hyvä, Juuso! Jätkää ryösti kaikki. Yes! Tää on hyvä. Landmark! Se alut. Maamerkki. Joo. Jeesus! No niin! Mä tiesin tää, että tuohon pakko olla tuo heittoon merkin jarkentu. Jätkää tien. Jätkää rahoissa. Ois tullu bankrupti. Meikin bankrupti siihen. Ding! Oi joo, mitä se on? Rahamiehiä. Noni, nyt isot kirjaimet, 2,5 tonni. Aaaaah! Tuohon ois pitänyt S säästä tai N. N. Eikö se saa? Saa se saa sen summan, jos se vaan... Niin, mutta kato... Ihan riittää vaan, että sä saat vaan yhden. Niin, mutta kato, se ois saanut enemmän, jos ois tullut useampi. Se saa se 2,5 tonnia automaattisesti, jos tietää vain yhdenkään kirjan. Niin, mutta sä saat noista muista enemmän. Ei se. No et se nyt niinku 500 noilla summilla hyppä tota. Se vaan nousi ku. Joo. 400 olitte nous 800. Aha. Kato tähän vaikka. 6,600. Ei, no on. Tää on sitten ihan huittu. Nyt se nousee 400. Osta nyt kirjaimia! Minimiä ajattelin jo. I'd like to buy a vowel! Oh! E! Jeesus! No niin, nyt yritellään pikkuhiljaa. I'd like to buy a vowel. I!
Aa! Ei oo mitään haju. Mä en tiedä osaa jutun tästä, en ihan kaikki. Mä en tiedä mitään näistä. Tuo mä tiesi. Ei mitään hajua. Ei! Lose a turn! Sorry, you lost your turn. No, hyvä oli, runni. No niin, mie osin... Tuo olis tuo Menlo Parkki, sitä mie en ois tajun. Tuo New Jersey mie osin tiennyt. En ois tiennyt sitäkään! Tuo Menlo Parkki oli tommonen, mitä en tiennyt tässä. Samperi, sieltä tuli joku äijä. Hot roundi. Song got the show! Kaikki vahvuutta. Check. Backdrop! Aaaaah! Ei sillä ollu kyllä rahaa. Yritähän nyt siihen saa. Spin the wheel! No niin, kato se. 700, no niin. Mitä? Se on vuoro. Minu huijattiin! Backdrop! Mut sinä oli tonni siinä välissä. Eli saiko pidät 3 tonnia olemaan? Kaikko tuhante osui? Eikö 600. Eikö sori joo. Eikö me katsoa toisen äijän viimeisen? 6x3. Joo. Se on aina tuu kerät tos. Oi melkein osui Bankrupt. Dang dang dang. Wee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 
I'd like to buy a vowel. Oh! Hmm. Ei se mekkä ihan niinku mä ajattelin. Ei! Joo, sinne meni rahat! Sinne meni. Hei. Se olisi ollut kyllä seuraava. Aspen! Aspen! Mietin ihan tämmöisen. En no. Mä en. En mä tiedä tuota viimeistä runoista, mutta mä tiedän mikä tää on muu. Aspen! No jolla ei oo muuta mahdollisuutta! Show! Jackpot! Ota. Okei. Okay. G! Sä taisit olla 8 000 nyt. Spin the Rooney. Sulla ei ole rahaa. Okei. Me ei vaan tiedä tota... Me tiedän tämän jutun. No nyt voit ostaa ehkä. Ei mut kun me tiedä, että... Mut me... Tuo on tuo Alin! Mikä tuo on tuo Alin? Ostele juttuja ja kato! From Russia. No ei ihan oo Russia. Sä mä tiedät, sulla ei oo mitään. No ei oo! Toinen jätkä saattaa tietää sen. Mä en sitä jää mikään toi pisi tuolla. Spinna. No en voi mitään! On mä mulle näitä alempia. Free spin. En homma sulle mitään. Eihän meillä kohta ennätellä oo tota... Jackpot! No niin se oli siinä. Don't cry for me, Argentina. From Epit. Aha.
Joo, en tota Evita, kun en tiedä. Argentiina ja Evita. Don't cry for me, Argentiina! Don't cry for me, Argentiina! Se on hyvä biisi. Thing! Thing! Taas! Alkoiko tää alusta? Eri sana. Niin, mut vois olla eri sana. No! Väärän meniin! Piti P-hän mennä! Eikä! Oikein, mikä se on? Turt... Kato, se mahtuu turtsa penis. Oh yeah! Pi... Ei! Pelkkä meni P-oikkassa paikka. Ei ihan, ei se olekaan sitten. Mutta eihän se voi olla, se ei oo... Ei voi olla semmonen turtsa spins. No, näissä peleissä on aina yksi semmonen, jolla menee todella huonosti. Hmm. Ja se on minä tällä kertaa. Oot se saanut yhden, niin no. Oot se pari ehkä oikein saanut vaan peitä. Okei. I'd like to buy a vowel. Hi! I'll spin! Whee! Tää on niin innossa aina. I spin! Ja sit menee ihan mökkä. NO MITÄ?! se on se kuvio. Se oli sana ajoukka se mitä me oot. No haluu sä turn! No. I like to salt this. No kiitos kiitos. Piti hökki vielä. No naamalle hierro sitä sille. You lost your turn. No eipä se mene sille. I'll spin! I don't have any money! The bankrupt. Tuo 500, hei. Nyt kun vaan vedetä okki. Jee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 e
Spank. Joku spank. Vitsi kun... Jee! Sinne meni mun kovalla työllä hankkimat rahat. Nyt on. Me mietin, että olisiko tuo viimeinen sana spade. Ei oo! Ai niin, nyt vaan arvostan. Saako näin nyt väittää ihan näitä? Ilmeisesti. Ah! Emme painanu ees mitään. Pitää olla näköjään sen verran noppemmin. Aa, mä tiiän. Joo. Pystyykö tässä ohjelman jälkeen niin ottaa turppaa tuolle kautta? Aa, me hävitty. Ei, olet hyvä näin kakkosen. Hei, hei! Fajan! Joo! Ei nyt oikein tullut... No. Semmonen oli Wheel of Fortune. Minun ärsyttää se Argentiina. Mutta totta. Kyseessä on siis yksi vanhimmista TV:ssä pyörivistä visailuohjelmista. Kyllä. Tai tämmöisistä. Kuten sanottuna 75 vuodelta, niin mitäs tykkäsit videopeliin versiosta näin niin kuin pelattavuudeltaan? Itse asiassa minun mielestä oli ihan miellyttävä. Joo, siis oli tämä miellyttävä kyllä tosiaan, että... Siihen asti, kun se Joonas ei arvaa mitään ja bankrappi. Minulla meni kyllä siis... Tämä on tämmöinen, että me en ole ikinä ollut hyvää tämmöisissä. En ole ennen ollut, enkä tule ikinä olemaankaan. Minulla on todella huono tuuri, minulla ei niin kuin mitään... Mielikuvia tosta on siinä, että kun on kirjaimia sekaisin siellä ja se on silleen, että mikä tuo on? Ai jaa, se oli semmonen. Niin kuin siis, joo, tää on niin kuin, jos tiet on hyvää tämmöisissä, niin kyllä varmasti olisi niin kuin mukavaa pelattavaa silloin aikana, kun tää on tullut.
No, en tiedä, on näistä varmasti niinku tuhottavasti eri versioita eri konsoleille. Ja onhan tää nykyisin semmonen, että muutkin kuin ihmiset kattoo nykyisin esimerkiksi sitä Jethro Roosterin juontamaan tota ihan meidän onnen pyörää, niin kyllähän ne siinä mukana pelailee sitä. Että siis jotkuthan tykkää tästä, niin tämähän sit ois heille esimerkiksi ihan hyvä. Mitäs tota graafinen puoli? No en minä tiedä. Tää oli aikansa edellä. siis joo, no kilpailijat oli kyllä ihan, no ne oli aika semmosia pahvisen näköisiä, mutta ne liikkui kuitenkin, mutta ne ei mitään oikeastaan muuta tehnyt kuin taputti. Niin no, videohan se oli. Niin no, se oli video, mutta oli se kuitenkin silti aika pahvisen näköistä loppujen lopuksi. Mm. Niin kuin graafisesti oli kyllä on yllättynyt, mitä niin kuin suhteellisen hyvän näköinen tää oli. Olihan tässä just tää, että eipä sitä kauheasti tullut edes katsottua, enemmänkin kiinnostavaa se, että yritti arvailla tuota, niin, pelata ihan sitä tietopeliä sieltä. Musiikki oli varmaan ihan suoraan sieltä itsestään. Todennäköisesti ei mitään hajua, koska ei ole sitä jenkkiversioa kahtonut, mikä silloin kun tämä peli on tullut, että minkälainen on silloin ollut. Kyllä. Ja tota, ääninäyttely. Olin yllättynyt, miten jokseenkin oli niinku aikansa näin hyvää ääninäyttely. Totta kai nyt siihen aikaan se on tuommoista ollut, mutta minä tykkäsin. Joo, ei, tämä ei ollut minun mielestä huono peli. Ollaan paljon huonompiakin. Ollaan. Minun harmittaa edelleen, että Siimeniä ei ikinä päästy pelaamaan. Se olisi ollut niin hyvä. Ehkä joskus. We may never know. Mutta tota, Wheel of Fortune, niin 64 kouluarvosana. Minkä sinä annat? Viihdyttävyyden puolesta, että mitä minä annan kuule ihan 8. No me on kyllä aika pitkälti samoilla linjoilla, mutta me ehkä, en tiedä, me on kansanmain kasilla, että. Joo, se on 80-10, kyllä tämä minun mielestä ainakin oli viihdyttävää, en tiedä sitten, että miten pitkään tätä jaksaa, niin kuin mätkin, mutta. Siis tämähän on selkeästi tämmöinen niin kuin illanistujashomma, niin kuin vähin niin kuin kaverin kanssa tai useamman kaverin kanssa, 3 pelaajiahan tähän selkeästi saapi, ja 64 tuki aika hyvin ohjan määrää siihen kiinni, kyllä. Muistaakseni. Että sai useamman. 4 taas itse asiassa saa jopa kiinni. 4 myymistä. Joo, mutta pelihenki on mitä on, niin 3 pystyt vaan pelaamaan. Niin kyllä. Joka tapauksessa siinä oli retroperien tai Wheel of Fortune ja tämmöistä pientä arvostelua kanssa tässä niinku Uunojen mielipidettä. Kertokaa toki kommenteissa, mitä itse tykkäsitte tästä pelistä näin niinku katselun perusteella ja ylipäätänsä mitä mieltä olette konseptista. Ja muistakaa tilata kanava, tykätä videosta ja kommentoikaa, niin saatte vähän lisää retroperjantaita. Nähdään hyvällä, mä ollaan Uuno, Duo, Joonas, kiittää. Juu, se kuittaa. Ja me näemme ensin perjantaina tässä retroperjantain parissa. Hyvää yötä. Moikka! Vaija puoltantinen aikaa tuohon sinun formuloihin. Joo, mutta tää oli kyllä ihan yllättävän viihdyttävä. No, katsotaan, mitä meidän muutkin päivät keksii.